Tällä hetkellä meillä on tämä judoseura Kamitsan ihan semmoinen perjantai aikuisten treeni, jossa on sovellettu mukana. Ja lähinnä sovellettu judon porukat on näitä pesiä valmennettu. Tällä kertaa Valtteri siellä on aina, joka ei ole meidän pesialporukossa valmennusryhmässä, mutta sekin johtuu siitä, että se on liian nuori vielä siellä pesialalla. Se on ikkuistossa vasta ikäinen. Valtteri on 15-14. Meillähän todellisuudessa on sovellettu homma. Varsinainen ryhmä toimii tiistain. Ja silloin meillä on tunnin reeneissä noin 28 keskimäärin tai 34 on maksimissa ollut erkkareita. Ja se on aika liian. Minkälaisia ryhmiä Suomessa myytä? Siis sovelletuja? Niin. Meillä on sovellettua jopa semmoinen aktiivisesti toimivaa, mitä voisi sanoa, nyt on semmoinen vähän vajaa 10. Sitten on parikymmentä, niitä on olemassa kuitenkin, että on parikymmentä seuran sisällä. Mutta ei ole kaikki niin kuin, oma ohjautuminen, vaan saattaa olla muiden mukana. Ei, on lähinnä Lappeenranta. On isoissa miehissä aikuissa isoin porukka. Sitten Kuopiossa on, siellä on kaksi ryhmää, joilla on aikuiset ja juniorisasun. Tikkurilla, Mikkeli, Lahti, mutta kuulemme, te olette parhaita. Meillä on ainakin massiivisia porukkia, isoin määrä. Olen lukenut TV:ssä, että te saitte jonkun parhaan palkinnon vain sijaan näiden porukkojen keskellä Suomessa. No ei sitä ole siinä mielessä määritelty. Vähän Pohjoismaissa. Kamitsa sai ykkösseuran yleensä seurapalkinnon, se on niin koko toiminnassa, että meillä on junnareita hitot aika tuoton määrä 49 peruskurssilla syksyllä. Tosin meillä nyt on kurssi, joka pyörii sitä koko. Mutta Pohjoismaiden kesken näiden porukkojen, te olette jo kuuluisia, ettekö ole? En tiedä, sitä nyt ei ole sillä mielessä määritelty, eikä luokiteltu, mikä kunnossa, missä Pohjoismaitakin mukana kinossa ja muissa, niin ihan niin. Saadaan mitalleja, ei saada mitalleja, se riippuu ihan miten kukakin aina. Ja missä kilpailussa te olette osallistuneet ja menestyneet hyvin, taikka miten sitten vaan muuta? No, tietysti S-kisa on yksi, mikä taas tulee tässä kuukauden päästä, reilun kautta päästä. Siellä nyt on sitten saatu 4-5 mitalleja, ja saatu meidän porukoille ja tietysti pesijalle. Olympiassa, eli viimeisen oltiin Reikassa, joka tuli meidän porukalle tässä pari mitallia. Sitä 4 vuotta säädetään Pekingissä. Shanghaissa sieltä tuli kultaakin. Tämä kostetaan jonain kauniina päivänä. Aika rankkaa tämän treenausta tässä, kun katsotaan. Miten ne kestää nuoret kestää? Niin. No, se on tottumusta, jos sitä käydään tällä tarpeellisella kertaa, niin muistelmia ei tule yhteydestä. Tuli pois. Ensimmäisellä kerralla, jos ei ollut mukana, niin tämä on miten tämä Eetu Kakkonen, kun meillä on lehdessä lukenut, että hän menestyi hyvin. Milloin hän tuli tänne, onkaan kauan täällä jo? Kyllä se on sarjasarja, kun tämä on Suomessa. Parhaimmistoa. Mutta se niin kuin meidän niin kuin spesiaalijudossa tehdään niin se homma, toi sarjajako paikan päällä, riippuen mitä sinne tulee läskäololle ja yhdistetään sarjoja ja tällä viisi, niin se ei välttämättä aina ole se ykkönen, se, vaikka se olisi, saattaa mieluummin olla ykkönen kuin kakkonen sukunimeltä. No joskus kakkonen on ykkönen. Kyllä se on monesti ollut, mutta se ei välttämättä satu sille, että ne kaikki on sellainen samalla painoisilla. Täällä on tyttöjäkin näkö. Joo, kyllä. Meillä on sovellutussakin judossa tyttöjä 4, kun niitä on tällä hetkellä. Saa laittaa pareja, jos haluaa, mutta ripeästi. Ella on tässä ihan junioripuolella tyttöjä normaalisti. Teillä on muitakin sitten niitä valmentajia. Te olette... Joo, onhan niitä oltava. Meillä on niin. 150 seuran jäsenmää ja tällä hetkellä. Niin se vaatii semmoista. Kyllähän valmentajakalustustahan meillä on pulaa. Valmistaa edelläkin. Siinä tarvitsisi lonkkavirrat olla mukana välttämässä. Täällä vaan ollaan. Se on ihan hienoa, että kehitysvammaiset pääsevät tämmöiseen toimintaan. Tämä luovi opistumis- ja ehdotus on ollut aikanaan tuolla Joksessa. Siellähän on
näillä ohjaajat vähän ihmeessä niiden kanssa, kun ne oli lähdössä tuonne judoon tiistaina, kun ne tuli, ne ruvesi puhumaan koulussa viikossa torstaina perjantaina, että meillä on judoon tiistaina. No joo. Eli se oli jo niin päällä se puoli, kun, vaikka ne oli kotona se viikon kaikki, niin sitä huolimatta oli loppuviikosta puhuttu päästä judoon. No kyllähän me olemme Eetua kuunnelleet, että hän oli ihan innoissaan, että nyt se treenon päällä. No me toivotamme teille todella hyvää menestystä ja tulevaisuuteen vielä enemmän porukkaa tänne treenejä, näitä valmentajia. Sanotaan, meillä on tässä perjantai-reenissä vähän enemmän porukkaa yleisöllä. Tässä on ollut monesta yleisiä vuosia, joku sama määrä kuin meidän erkkareitakin, mutta no niin. Nyt tällä kertaa ei ole. Tiistai-reeni ei alkaa ruveta toivomaan, ei olisi hirveän paljon enempää kuin se meidän sali on. Tässä on kuitenkin isoja miehiä, 30 on, niin se on aika täysin sali. No on täällä kuitenkin hyvät olot. No, tää on rakennettiin, jos on täällä muutama 5 vuotta. Tosin tatamit ja muut tähän, mutta talkoina tehtiin seuraavaksi. Kiitoksia paljon. Kiitos.